paljehtinut tässä semmoinen lämmittelijänä maailmanmestari ottelua varten. Ja, niin kun mä juosen päästä ääneen, niin tuossa on tuommoinen Aliehin elämäkerran toinen osa, jossa on aika paljon semmoisia valokuvia, joita monikaan ei ole nähnyt. Me laitetaan tämän kiertään, jos haluaa katsoa. Muun muassa siellä on kuva siitä, kun Aliehin on kuollut. Siinä sen pöytän säädissä. Olkaa hyvä. Joo, ja mä luotan Jooselle. Niin Petri Saharisen yllytyksestä minä nyt sitten Aliehin ja tässä esittelen. En tiedä mikä oli se aasinsilta, joka Petri sai mieleen, että pitäisi nyt Aliehinistä puhua, mutta puhutaan sitten, koska aina se on hauskaa. Ensin voi tietysti auttaa sillä, että hänen sukunimensä hän on tietenkin Aljohin, korrektisti venäjäksi lausuttuna. Näkyy hänen allekirjoituksessaan, hän kirjoittaa sen joolla. Mutta hän oli itse sitä mieltä, vähintään sen jälkeen, kun hän emigroitui vallankumouksen jälkeen, että se pitää lausua Aljohin. Jossain muistan nähneeni väitteen, että hän olisi pitänyt tätä Aljohin muotoa aristokraattisempana. Hänen isänsähän oli kreivi ja duuman jäsen. Mutta Venäjällä nyt kreivejä oli aika paljon. Se ei sijaisi mitään. No! Näin aluksi kevyenä aloituksena peli, joka on pelattu ensimmäinen elokuuta 1914 Mannheimissa. Ja kuten historiasta muistamme, niin ensimmäinen elokuuta 1914 on aika tärkeä päivä. Tämä on siis toisen sanoen viimeinen peli, jonka Aliehin pelasi ennen ensimmäisen maailmansodan syntymistä. Hän pelaa valkeilla. Mustilla on Hans Farni, sveitsiläinen fundi, joka oli ihan kohtuullisen hyvä. Nykytermeen voitaisiin ehkä sanoa, että vahva kansainvälinen mestari tai jotain sellaista. Normaalia rankalaista. Ja nyt tietysti yleisön siirtoa vaihto E7, mutta valkea pelasi H4. Ja tämä muunnelma H4 jälkeen tunnetaan Aliehin Chatard nimellä. Tämä oli aikaisemmin usein pelannut ranskalainen amatööri, joten Chatard, joka ei ole millään tavalla muuten merkittävä hahmo shakihistoriassa. Ja kun mä nyt nopeasti vilkasin ennen tai toissapäivänä, niin Aliehin tai tietokannoista, niin Aliehinin pelejä ei löytynyt mitään muuta kuin vain tämä yksi ainoa, jossa on pelannut, eli jotain simultaanipelejä kyllä, mutta vakavia turnauspelejä ei. Valkea siis uhraa sotilaan, saa siitä vastineeksi H-linjan aukeamisen tornelle. Sen lisäksi, kun musta nyt sitten ottaa sen sotilaan, se ei ole tietenkään pakko, tässä on muitakin siirtoja, mutta luonnollisesti tämä sotilaan ottaminen on se
kriittinen jatko. Niin sen lisäksi, että se valtia saa ton holin auki, niin daami on nyt tuolla G5 ja ratsu B5 tulee eri tavalla vaalotsi uhkaukseksi. Nyt se ei tietenkään välittömästi merkissä juuri mitään, kun siinä tulee yksi ratsu A6, vaikka se nyt ei niin hirveän hyvältä sieltä se ratsu näytäkään, mutta mutta se pitää kuitenkin koko ajan ottaa huomioon. Voisiko tulla muuten suora ratsu B5, niin vaan daami pakottaa takaisin? No sekin on, mutta sekin on vaihtoehto, joo. Tai se A6 patkaskin on tossa. Joo. Ratsu B5 heti on typerä siirto. Muun muassa tuosta syystä. Itse asiassa nimenomaan dami D8 saattaa olla paljon parempi kuin ratsu A6, koska se potkastaa sillä A6 pois aivan oikein. Ja sitten ratsuhan tulee myöhemmin C6 kautta paremmin. Kun taas tuossa G5 toi dami joutuu uhkausten kohteeksi, joten se dami D8 ei olisi edes mikään tempo häviä. No nyt valtia plus ratsu O3, jota on aina pidetty normaalin siirtona. Nyt vasta ihan viime aikoina on tietysti semmoinen siirto kuin daami D3. Se nyt uhkaa tuota H7. Torne H7. Ja kun en nyt tätä muunnelmaa erityisesti tunne, niin en tiedä miten H6 jatkettaisiin. Todennäköisesti jatkettaisiin hyvin samalla tavalla kuin mitä tässä pelissä tulee tapahtumaan. Mutta mainitsen kuitenkin, että pelissä Kasparov Korsnoi, joka on siis se joskus vuonna 2004 tai 2005, niin jossain 25 minuutin pelissä, niin Korsnoi pelasi ratsu C6, jolloin ideana on tietenkin se, että jos valkea nyt lyö tonne ja siellä vaihdetaan ja sitten tämä D4-sorvais tippuu. Mutta silloin valkea pelasi ratsu F3 ja pelasi. Jos daami menee nyt esimerkiksi E7, niin sitten voidaan lyödä H7, koska loppujen ratsua ja F3. Ja kun tuli daami G6, mikä on ainoa toinen vaihtoehto, niin vaihto ja ratsu B5 on sangen hinottava. Nimittäin C7 on mahdoton suojata, koska jos tulee kuningas C8, niin tulee ratsu G5. Ja nyt musta ei voi kuin antautua. Tästä syystä Korsnoi pelasi kuningas E7. Kasparov löi tuon ja tuli takaisin. On siis saanut sotilaan takaisin ja melko selvä asemallinen etu. Ei jatku toki pitkään, mutta valkoinen ratsu pääsee tuonne D6 aika mukavasti. Mutta jos tämä olisi näin helppoa, niin tätä muunnelmaa mustaa ei voisi pelata. En tiedä, että mikä on daami D3 jälkeen mustan paras siirto. Ehkä just nimenomaan se H6. Tässä pelissä siis tuli ratsu H3, daami E7 ja ratsu F4. Ja nyt musta teki siirro, joka on jo mahdollisesti melkein ratkaiseva virhe, mutta on ratsu F8. Tässä on sitten myöhemmin pelattu kaiken näköisiä siirtoja. A6 on yksi,
asema on niin suljettu, että musta ottaa sen ratso B5 mahdollisena pois, koska jos tämä on suoraan C5, niin on ratso B5 voisi olla vähän ikävän näköinen. Myöskin ratso C6 on tässä pelattujen rajojen siirtojen. Mutta se menee siis enemmän nyt sitten avausteorian puolelle. Mä luulen tosiasiassa, että Farni yksinkertaisesti ei nähnyt, että Dankien 4 jälkeen epäilemättä hän tietenkin näki, että tuo on suissa, mutta hän ei yksinkertaisesti huomannut, että myöskin D5 on suissa tuon takana olevan lähetin takia. Eli uhkaa sekä dammi löi G7 että ratsu löi D5, jompikumpi ratsu. F5 on ainoa siirto, joka torjuu molemmat uhkaukset. Nimittäin siitä syystä, että kun se lyödään ohesta, niin nyt ratsu löi D5 ei käy, koska valtio kuningas jää shakkiin. Mutta valtio tietenkin linnuttaa pitkästi. Uudistaa tuon uhkauksen. Joka musta torjui pelaamalla C6. Mutta tästä asemasta mä en ole ihan varma. Voisiko tässä pelata ratsu C6? Mä rupesin miettimään sitä tuossa äsken välissä. Nythän se torjuu sen uhkauksen sillä, kun torjun suojaa C8 lähetin. Mutta ehkä siihen voi tulla vaan lähetti D5. Ratsu F8 suojaa erittäin hyvin tuon E6.